Elvi ja Tuumas. Ensin mä ajattelin, että etenisi sillä tavalla, että Elvi ensin haastattelee vähän Tuumasta. Sitten Tuumas kertoo teidän tutkimusryhmästä ja tämmöisestä niin kuin ison tutkimusryhmän toiminnasta ja vähän teidän tutkimuksistakin. Ja sitten on varattu aikaa kysymyksille, mutta Tuumakselle on varmaan ok, että jos jollain tulee joku hyvä kysymys kesken kaiken, niin saa varmaan keskeyttääkin. Ilman muuta. Loistavaa, hyvä. Mutta aloittakaa vaan. Jes, moikka. Kiva päästä haastattelemaan sua. Ehkä ihan ensinnäkin tärkeä kysymys, että siis mitä kaikkea sä oot opiskellut sun elämän aikana, että mikä on se polku, mikä on nyt tuonut sut tähän pisteeseen? Joo, siis mä lähdin aika lailla suoraan lukiosta opiskelemaan. Mä olin itse asiassa samana vuonna pääsin lukemaan biologiaa sitten ja itse asiassa sillä tiellä olen edelleen. Et mä oon siis hiukan tylsällä tavalla pysynyt yliopistossa viimeiset 30 jotain vuotta poistumatta, mutta toki niin kuin matkan varrella mä olin Sivarissa Korkeasaaressa yhden vuoden ja sitten oltiin perheen kanssa Kanadassa tutkijatohtorina mä olin siellä, mutta täysin yliopiston sisällä olen pysynyt. Okei, kiinnostavaa, joo. Milloin sä tiesit, että niin kun just tämä spesifi ala on sun juttu, vai onko sulla ollut jotain muitakin niin kun intohimoja tai jotain niin kun ajatuksia, että hei, voisin lähteäkin tonne suuntaan, vai onko sulla aina ollut selvää, että tämä on niin kun eksaktisti se, mitä mä haluan tehdä? Jollain tasolla biologia on aina ollut mun juttuni. Mä luulen, että just siinä vaiheessa, kun piti lähteä opiskelemaan, se oli melkein ainoa vaihe, kun mä olin hiukan epävarma. Silloin mä mietin, että lähtisinkö esimerkiksi lääkikseen, mutta sitten todellisen valinnan edessä, niin kyllä se biologia oli edelleen se vahvin. Joo, okei. Okay. No onko sulla niin kun tavallaan joitain esikuvia tai roolimalleja ollut niin kun, vaikka silloin niin kun pienempänä tai ihan yleisesti elämässä, että keitä sä niin kun katot tavallaan ylöspäin tai keistä sä otat mallia? No, mä luulen, että eräs syy, miksi mä jouduin biologian alalle, johtuu siis ihan mun isovanhemmista, jotka oli molemmat maatalousneuvoja. Ja siitä johtuen niin koko nuoruus oli täynnä eläin- ja luontoaiheisia juttuja. Ja siitä syntyi se yleiskiinnostus, että he osasivat molemmat, niin kuin kaikki kasvit ja linnut ja perhoset ja muut, niin että sitä kautta pääsin tavallaan jyvälle. Mutta sitten sen jälkeen on varmaan niin kuin esikuvia tullut koko ajan lisää, etenkin kun mun omat hyvät opettajat, etenkin yliopistomaailmassa, on ollut hyvin suuria esikuvia. Ja sekä hyvässä että huonossa, siis mulla on monta tavallaan sellaista opettajaa ollut, josta mä oon päätynyt, että tommoseksi mä en ainakaan halua tulla. Ja sitten on sellaisia, mistä mä oon päätynyt just tommoseksi, että toi on niinku käsittämättömän hyvä ote elämään, mikä hänellä on. Et mun mielestä sekä niinku hyvät että huonot esikuvat on tarpeen, kun miettii omaa polkuaan. Ehdottomasti. Kyllä pitää olla jotain, mikä on semmoinen absoluuttinen ei ja joku, mitä kohti sitten lähtee. Mihin sä tavallaan pyrit sun tutkimustyöllä, että mikä on sulle se, että onko sulla jotain selkeää juttua, että mitä sä niinku haet sun työllä? No kyllä itselle, siis mähän oon ihan perustutkija, että mun kiinnostukseni ei lähde siitä, että on jokin tietty ongelma, joka on ratkaistava, vaan mä oon yksinkertaisesti kiinnostunut siitä, miten luonto toimii.
mutta samalla niin mulla on kyllä suuri tarve kertoa tuloksistani ja tavallaan ei välttämättä kertoa siitä, miten jokin käytännön ongelma ratkaistaan, vaan siitä, miten tärkeä luonto on ja miten tärkeä sitä on säilyttää. Et mä käytän varmaan vähintään puolet ajastani siihen, että kerron työstäni muille kuin siis muille tieteentekijöille. Et se on mulle hirveän tärkeää. Joo, hienoa kuulla. No, mikä sua sit motivoi sun uralla? Et mikä on niinku palkitsevinta sun työssä? Palkitsevinta on kun keksii jotain täysin uutta ja saa yleisössä, oli se sitten niin kuin jonkun seminaarin yleisö tai jonkun jutun lukijat, saa sellaisen vau-elämyksen aikaiseksi. Ja senhän kyllä näkee, jos puhuu yleisölle ja myös jos kirjoittaa, niin siitä tulee aika paljon palautetta, että toi oli tosi kiinnostavaa tai muuta. Ja nimenomaan se että tavallaan motivaatio työhön lähtee itsestäni ja omasta kiinnostuksesta, mutta kyllä se muilta saatava palaute on äärimmäisen tärkeä, että niin kuin tuntee tekevänsä jotain tärkeää. Joo. Entäs sitten, käsittääkseni teet tutkijana aika paljon projektityylisiä juttuja, niin onko sulla jotain ehdottomia lemppareita, että missä jutuissa on ollut kivointa olla mukana? Mä pidän eniten, siis me tehdään aika paljon hankkeita, jossa pyritään tekemään jotain uutta ja erityisen isoa sillä, että otetaan mukaan paljon joko muita tutkimusryhmiä tai myös ihmisiä ihan niin kuin tutkijayhteisön ulkopuolelta, ja sitä kautta päästään niin kuin tekemään paljon suurempia tutkimuksia kuin mitä voisi tehdä tiukan akateemisella rajauksella. Ja itse asiassa mä puhun siitä vähän tarkemmin, kun mä puhun niistä meidän omista hankkeista, niin vähän esimerkkejä siitä. Ja se on mun mielestä kauhean palkitsevaa, koska siinä on sekä se, että pystyy oikeasti tekemään täysin uutta juttua sillä, että ulottuu paljon laajemmalle, kun tekee yhteistyötä yli erilaisten ryhmien, mutta myös yli eri maiden ja täysin ympäri maailmaa. Ja kauhean kivaa siinä on se, että yleensä niin kuin tieteenteossa on se, että ensin tutkitaan hirveästi itse ja sitten sen jälkeen yritetään kertoa muille siitä, mitä tuli löydettyä. Mutta jos tehdään hankkeita, jossa mukana onkin yhtäkkiä niin kuin satoja ihmisiä alun perin, niin silloin siitä tiedon vaihdosta tulee osa sitä tutkimusta, ja se on mun mielestä tosi palkitsevaa. Joo, ehdottomasti. No, haluaisitko kertoa sitten vähän, että mikä on uusinta sun alalla tällä hetkellä, että mistä puhutaan tällä hetkellä, mikä on niin kuin kuuminta hottia? Joo, kuuminta hottia tällä hetkellä on ja siihenkin mä palaan kohta vähän tarkemmin, mutta erityisen kuumaa on nämä erilaiset uudet näytteenottomenetelmät, että kun aikaisemmin on ollut suurena rajoitteena se, että jos sä yrität tutkia luontoa laajemmin ja ottaa mukaan kaikkia kasveista hyönteisiin, niin silloin on ihan uskomaton pullonkaula ollut se, että miten sä ikinä saat niitä määritettyä, että kuka tunnistaa nämä kaikki lajit. Ja siitä on päästy nyt yli ja ympäri sillä, että käytetään uusia tunnistusmenetelmiä, että ei tarvita niin kuin 10 vuoden hidastetta siitä, että joku katsoo sun näytteet, vaan sä voit itse kääntää ne esimerkiksi DNA-sekvensseiksi ja siitä päätellä, että mitkä ne lajit siinä aineistossa on. Ja se,
se on niin kuin menetelmällisesti tosi hottia ja se mahdollistaa sen, että tehdään täysin uusia juttuja. Ja sitten jos niin kuin mietitään ilmiöitä, niin valitettavan hottia on tietysti niin ilmastonmuutos. Että mä itse joskus 25 vuotta sitten, kun ihmiset alkoi tutkia ilmastonmuutosta, niin mä vannoin, että tohon niin kuin haippiin mä en ainakaan lähde mukaan. Ja sen jälkeen niin on pakko tunnustaa, että viimeiset 15 vuotta mä oon tehnyt pääosin ilmastonmuutosjuttuja, koska sitä ei vaan voi ohittaa, että se on niin keskeistä, että se muuttaa kaiken ja vaikuttaa kaikkeen, mitä luonnossa tutkimme. Joo, hei, kiitos upeista vastauksista. Tämä oli tosi kiva päästä haastattelemaan sua ja itseänikin biologia kiinnostaa tosi vahvasti, niin on tosi inspiroivaa. Ja joo, kiitos paljon. Kiitos sulle. Kiitos sulle. Joo, kiitos munkin puolesta, Elvi, tosi hyviä kysymyksiä ja kiinnostuksella sitten odotellaan, että mitä kaikkea sieltä Tuomas meille jatkaa kertoilua. Joo, ja nyt, jos mä jaan mun näytön näin. Noin, ja sitten. Näin. Näettekö te nyt mun näytön esitysmoodissa? Nähdään. Okei. Hyvä. Eli mä ajattelin, että kertoisin siitä itse asiassa meidän tällä hetkellä suurimmasta hankkeesta, että mistä se lähtee ja mihin siinä pyritään. Ja sitten sen jälkeen meillä pitäisi jäädä vielä aikaa siihen, että voidaan jutella tarkemmin siitä, millaista on tässä hankkeessa työskennellä. Mutta jos tästä lähdetään, koska tähän liittyy ja nivoutuu lähes kaikki, mitä me tehdään, vaikka tämä on vain yksi hanke monen joukossa. Ja mä ajattelin lähteä siitä, että mä oon siis itse ihan perustutkija ja mun, nyt mä yritän siirtää yhden ikkunan tosta, mutta enpäs onnistu, niin mun kiinnostukseni lähtee ihan siitä, että miten maailma toimii. Ja tämä on tämä on niin kuin tämmöinen perusuteliaisuus asuu käsittääkseni meissä kaikissa ja itse mä olen käyttänyt melkein koko elämäni siihen sen tyydyttämiseen. Ja kaikista taivaan kappaleista mitä nyt voi tutkia, niin kyllä mun mielestä ehdottomasti jos mä kiinnostavin on tämä omamme ja kaikki mitä mä tutkin liittyy siihen miten elämä on meidän planeetalla rakentunut ja mikä vaikuttaa siihen mitä lajeja me löydetään mistä ja miten niillä menee. Se mikä mua keskeisesti motivoi on siis ymmärtää, mitä lajeja elää tällä hetkellä missä ja miten niillä menee. Ja tätähän voidaan sekä seurata taaksepäin ja miettiä, että miten yhteisöt ja lajit ovat viime aikoina kehittyneet, mut kaikista kiinnostavinta on yrittää tehdä ennusteita siitä, että miten lajien ja luonnon tulee käymään, kun me muutamme ympäristöä niin ja näin, niin kuin me valitettavasti ollaan kaikkialla tekemässä. Ja tässä pitää ymmärtää se, että kun tällä hetkellä yritetään seurata luontoa ja sanoa jotain luonnon tilasta, niin mehän raapaistaan vain pintaa, että periaatteessa esimerkiksi niin kuin lintudataa on olemassa melko paljon, koska tuhannet
ja taas tuhannet ihmiset ovat kiinnostuneita linnuista, mutta jos ajatellaan luonnon yleistilaa, niin useimmat ryhmät, niin kuin tässä nämä sienet ja alkueliöt ja levät, nehän on sellaisia, joita on äärimmäisen vaikea seurata ja äärimmäisen vaikea tutkia. Se tieteen ala, mitä mä edustan, se on siis yhteisöekologia. Ja yhteisöekologia on samalla se tieteen haara, joka pystyy selittämään luonnon monimuotoisuutta. Et monimuotoisuushan on nimenomaan sitä, että paljonko lajeja, mitkä lajit ja miten runsaina ne eri paikoissa esiintyvät. Ja jos ajatellaan yhteisöekologian niin kuin ultimate tavoitetta, niin sehän on periaatteessa se, jos meidän tiede olisi täydellistä, silloinhan me voitaisiin valita mikä tahansa paikka maapallolla, osoittaa sillä sormella, katsoa mitkä siinä on ympäristöolot ja sen perusteella ennustaa, mitkä lajit siellä esiintyy, minkä tyyppiset lajit siellä esiintyy ja miten runsaina. Ja jos meillä olisi täydellinen ymmärrys tästä, meillä olisi täydelliset mallit tämän ymmärtämiseksi, niin silloinhan me pystyttäisiin myös ennustamaan tulevaisuuteen, että okei, jos tällaisissa oloissa tällä hetkellä elää sellaiset ja sellaiset yhteisöt, miten ne tulevat muuttumaan, kun me muutamme ympäristöä niin ja näin. Eli tämä on se mun tieteenala pähkinän kuoressa. No, se voi kuulostaa periaatteessa yksinkertaiselta, mutta kun mietitään, että mitä tässä oikein tutkitaan, niin sitä tutkittavaa, sitä monimuotoisuutta, sitähän on täysin tolkuton määrä. Että tällä hetkellä maailmasta tunnetaan noin 1,2 miljoonaa lajia. Ja ainoa, mistä voidaan olla varmoja, on se, että tämä on vain murto-osa siitä todellisesta monimuotoisuudesta. Eli uusimmat arviot siitä, paljonko lajeja on todellisuudessa, kertoo, että niitä on vähintään nyt 10 kertaa enemmän. Ja jos halutaan mennä ihan villeimpiin uusiin arvioihin, niin niitä voi itse asiassa olla 1000 kertaa enemmän. Tässä on tutkimus, jossa on arvioitu suunnilleen, paljonko mikrobeja on maailmassa vielä löytämättä ja kuvaamatta. Eli se suurin haaste, kun tutkitaan monimuotoisuutta, on se, että siitä kokonaisuudesta, siitä monimuotoisuudesta ei tiedetä paljon mitään. Eli varmoja voidaan olla vain siitä, että suurin osa on kuvaamatta. Tässä on arvio siitä, tässä eläimistä, mikä osa on kuvattu, se musta osuus vastaan todennäköisesti kuvaamatta, valkoinen osuus, sama alkueläimille, kasveille, sienille, leville ja näin poispäin. Eli sitä mustaa on tuossa tavattoman vähän. Ja tämä tarkoittaa samalla, että jos nyt yritetään kuvata sitä monimuotoisuutta, niin meillähän on ihan hillitön urakka edessä. Et voidaan laskea, että jos lähdettäisiin tehokkaasti tätä edistämään ja kuvaisimme yhden uuden lajin tunnissa, mikä on todella optimistinen arvio. Silloin jäljellä olevien lajien kuvaamiseen menisi noin 1100 vuotta, jos lajeja on 10 miljoonaa, ja jos lajeja onkin miljardi, mukaan lukee nämä mikrobit, niin sitten siihen menee hiukan yli miljoona vuotta. Eli nämä on tavallaan aika masentavia lukuja tai rohkaisevia, jos lajien kuvaaminen on se, mitä haluaa tehdä.
että sitä työsarkaa kyllä riittää ihan loputtomasti. Mutta tavallaan minunlaiselle ihmiselle, joka haluaa ymmärtää tätä lajikoostumusta ja lajien määrää ja muuta, niin tämähän on niin kuin todella, todella syvä suo, että miten tästä kuunnellaan. Ja se tarkoittaa, että biodiversiteettitutkimuksessa, luonnon monimuotoisuuden tutkimuksessa, meidän täytyy tehdä asioita aivan uudella tavalla. Et sitä ei voi jatkaa noilla vanhoilla menetelmillä, koska silloin on vaarana, että me menetämme monimuotoisuudesta suurimman osan ennen kuin se on edes kuvattu. Et tarvitaan uusia keinoja. Ja ne parhaat jutut, eniten toivetta herättävät kehityssuunnat, mitä mun alalla tällä hetkellä näkee, ne on sekä nämä uudet menetelmät, joista äsken vähän puhuttiin, se on näissä uusissa yhteistyöissä, mistä vähän puhuttiin, ja samalla siinä, miten teoria kehitetään, ja siis teoria tässä muodossa uudenlainen ymmärrys, miten se on kehittymässä. Ja mä puhun seuraavaksi vähän tarkemmin näistä jokaisesta kehityssuunnasta, ja sitten mä kerron hankkeista, jossa nämä mun mielestä tuodaan lupaavasti yhteen. Eli aloitetaan niistä uusista työkaluista, jossa mun perusidea oli se, että ei lajeja voi kuvata sillä vauhdilla, mitä me nyt teemme, koska ei siihen ikinä saada tolkkua. Ja se uusi anti tällä alalla on idea, joka on ollut vallalla viimeiset vähän alle 20 vuotta, joka on se, että mitä jos lajeja ei enää tunnistettaisikaan sen perusteella, että minkä värisiä ne ovat tai minkä muotoisia tai minkä kokoisia tai millaisia sukasia niillä on jaloissa, vaan käytettäisiin vakiomenetelmiä, jotka perustuvat genomiin perustuviin tuntumerkkeihin. Ja tämä juttu, minkä mä tässä näytän, se on siis vuodelta 2002, se on yksi viitatuimpia juttuja tieteessä, jossa nimenomaan tuodaan tämä idea esiin, että mitä jos lähdettäisiin tältä pohjalta. Paul Ebär, joka tämän jutun kirjoitti, hän on tällä hetkellä 74-vuotias ja aika vetreässä kunnossa itse asiassa, ja meidän läheinen yhteistyöpartneri Kanadassa. Ja idea on yksinkertaisesti se, että jos perinteinen tapa, jos meillä on jokin yksilö, jokin eliö, mitä me halutaan tunnistaa, eikä tiedetä oikein, mikä se on, niin silloinhan me mennään kirjastoon, kaivetaan siitä määritysopas, josta luetaan, että mitkä ovat lajin tuntomerkit, ja katsotaan, mitkä tuntomerkit sopivat tähän lajiin. Tämä on itse asiassa tämän suvun alkuperäiskuvaus, se on latinaksi, se on Linneen tekemään, jossa sanotaan, että yhdellä lajilla on ruskeat tuntosarvet ja mitä onkaan, jotka sopivat tähän, ja voidaan päätellä, että se on tämä. Mutta jotta löydettäisiin oikea kirja tästä kirjastosta, niin meillä pitää olla aika tarkka kuva siitä, että mistä aloittaa, mistä etsiä, ja sen ymmärryksen ja asiantuntemuksen hankkiminen itselleen, jotta tietää, mistä aloittaa, se on vuosikymmenten työ. Ja silloin vaihtoehto on se, että mitä jos lajikuvaukset ei kirjoitettaisikaan latinaksi eikä edes kirjoihin, vaan mitä jos me käytettäisiin tuntomerkkejä, jotka on kirjoitettu jo nyt lajien genomiin. Eli periaatteessa, jos ajatellaan DNA-sekvenssiä, sehän on kirjoitettu yksinkertaisin aakkosin neljällä eri kirjaimella, ja jos vaan päätetään, että perustetaan lajikuvaukset tiettyyn osaan genomia ja kirjoitetaan se kuvaus ihan niillä kirjaimilla, mitä siihen genomiin on piilotettu, niin silloinhan meillä on tähän lajiin jo iskostettu lajituntomerkki eli viivakoodi. Eli siitä tämä idea DNA-viiva
kodeista. Eli silloin homma onkin paljon yksinkertaisempi, jos meillä on tuntematon eliö, niin voidaan mennä tavallaan kirjastoon, mutta mennä se kirjasto on tässä tapauksessa maailmanlaajuinen viitetietokanta, johon on koottu tiedot kaikkien lajien DNA-sekvensseistä, ja tästä tuntemattomasta eliöstä luetaan vain se sopiva genomin pätkä, ja katsotaan, mihin lajiin se sopii. Se sopii täsmälleen tähän, eli tämä yksilö kuuluu tuohon lajiin, ja tämän voi jokainen tehdä, jolla on päässyt ajantasaiseen laboratorioon. Mitä parasta, niin DNA-sekvensointitekniikat, nehän kehittyy tällä hetkellä ihan järkyttävää vauhtia. Että varmasti kaikki tietävät, miten nopeasti tietokoneiden laskentakapasiteetti tällä hetkellä kehittyy. Tässä logaritmiasteikolla näemme, miten se tuplaantuu aina, en muista miten monessa vuodessa, mutta piirretäänpä siihen sekvensointikapasiteetti näkyviin. Se on tekniikka, joka kehittyy merkittävästi nopeammin, jossa teho tuplaantuu paljon paljon nopeammin kuin tietokoneiden laskentakapasiteetti, mikä tarkoittaa, että tässä meillä on todella tehokas teknologia, joka kehittyy äärettömän nopeasti. Eli itse mä oon ainakin valmis lyömään vetoa juuri tämän ratkaisun puolesta. Hyvä. Eli ensimmäinen toivon kipinä tällä mun alalla tulee siitä, että meillä on uusia työkaluja, jotka sallivat meidän kuvata monimuotoisuutta aivan uudella tavalla. Voidaan kuvata yhteisöjä, mitä lajia siinä esiintyy miljoona kertaa tehokkaammin kuin vuosikymmen sitten. Ja toinen tämmöinen toivon kipinä tulee tästä joukkoistamisesta, joka on, jos se idea on yksinkertaisesti se, että tässähän halutaan, jos me nyt puhutaan maailmanlaajuisesta luonnon monimuotoisuudesta, silloin me puhutaan suurista alueista, ja silloin melko masentavaa on se, että jos ajatellaan tiettyä tutkimusryhmää, niin meidän varat riittää keskimäärin siihen, että tehdään vähän hommia meidän yliopiston läänissä ja se, tai periaatteessa Ruotsissa mun tapauksessa. Ja tämä mittakaava ei osu yhteen sen kanssa, että millaisia kysymyksiä me halutaan kysyä, mitä vastauksia me halutaan hakea. Ja silloin mun mielestä on hyvin virkistävää tajuta, että ei kaikkea tarvitse tehdä itse. Että itse asiassa, jos katsotaan ympärillemme, niin koko maailmahan on aivan täynnä muita tutkijoita, muita ihmisiä, joista hyvin suuri osa on täysin valmiita auttamaan meitä ja keräämään todella laadukasta aineistoa, kunhan me kerromme niille, että mikä on yhteinen kysymyksemme ja millaisin keinoin voidaan aineistoa kerätä. Eli tämä antaa mulle mun mielestä aivan uuden lähtökohdan tieteelle. Ja tämähän on kaksi eri lähestymistapaa tällä hetkellä vallalla. Toinen on sen jo kerättyjen aineistojen hyötykäyttö. Eli tällä hetkellä niin kaikki monimuotoisuuden tutkijat, kaikki, jotka havainnoi mitä tahansa lajia, niin tuppaavat keräämään nämä tiedot yhteisiin maailmanlaajuisiin tietokantoihin. Tämä on se suurin, tämä Global Biodiversity Information Facility, jossa on yli 1,5 miljardia lajihavaintoa tällä hetkellä. Ja tähän, siis varmaan moni teistäkin on tähän myötävaikuttanut, jos luonnontieteellisen museon vanhan hatikka tietokannan kautta olette keränneet havaintoja tai laji.fin kautta
niin nehän on myös tällaisia opportunistisia tietokantoja, johon jokainen voi arvokkaita havaintoja kerätä. Se, mikä on vähän ongelmallista tässä on, jos halutaan käyttää näitä luonnon monimuotoisuuden ymmärtämiseen, on se, että näin kertynyt data, sehän on osittaista ja osin harhaista. Et jos mietitään, tämä on siis tämmöinen heatmap-kartta, jossa on punaisempi sävy, mitä enemmän on havaintoja. Tämähän ei nyt mitenkään kuvasta luonnon monimuotoisuutta, tämä väriasteikko. Tässä jotkut Amazonian keskeiset alueet on hyvin viileitä, Suomi on tosi kuuma, mikä ei kuvasta sitä, että meillä olisi niin ihanan paljon enemmän luonnon monimuotoisuutta täällä, vaan sitä, että meillä on ihanan paljon enemmän ihmisiä, jotka ymmärtävät luonnon monimuotoisuuden päälle ja havaitsevat sitä. Tässä sotkeutuu tässä aineistossa kaksi eri juttua. Toinen on se, missä sitä monimuotoisuutta on, ja toinen on se, miten sitä havainnoidaan. Ja sen takia tällaista aineistoa on melkoisen vaikea käyttää tutkijana. Mutta toinen tapa on itse päättää, mitä havainnoida ja miten. Eli toinen tapa on luoda uusia yhteistöitä, jossa pyydetään mukaan paljon ihmisiä joko Suomesta tai Pohjoismaista tai koko maailmasta ratkaisemaan yhdessä isoa kysymystä. Ja tämä on se ote, mitä mä erityisesti rakastan ja johon me olemme hyvin paljon meidän erilaisia hankkeita perustaneet. Ja nämä on karttoja sellaisista hankkeista, mitä me olemme viime aikoina tehneet. Tämä tässä, noin siniset pallukat, on sellaisia paikkoja, jossa meillä on tuommoinen ilmaimurityyppinen laite, jolla imetään sieni-itiöitä ilmasta, sitten ne sekvensoidaan ja sen perusteella voidaan kuvata sienilajistoa maailman joka kulmassa. Toinen idea tässä on se, että halutaan kuvata hyönteislajisto ympäri maailmaa. Silloin se, mitä ollaan tehty, on tällaisten telttamaisen maleespyydyksen pystytys jokaisen paikkaan, missä on tuommoinen sininen ympyrä. Eli se on vakiopyydys, jota vakiotavalla käytetään ja saadaan vertailukelpoiset näytteet, ja tästä on sitten monta miljoonaa hyönteistä sekvensoitu, jotta niille saadaan tunnistus. Meillä on myös laaja hanke johon on kerätty, siis venäläisistä kansallispuistoista on vuosikymmenten, joskus vuosisadankin pituiset havaintosarjat, esimerkiksi siitä, mitä tapahtuu keväällä ja syksyllä luonnossa. Ja itse asiassa juuri tänään meillä on tähän aineistoon perustuva tutkimus sarjassa Nature Climate Change, joka on ihan huippusarja. Me päästiin niiden kanteen tänään tällä aineistolla. Ja tässä on sitten kokoelma muita hankkeita, jossa näette, että paljon on Pohjoismaissa tehty, ympäri Arktista on tehty, Madagaskarilla on tehty kauheasti ja ympäri maailmaa. Eli kaikissa tapauksissa tämä sama ratkaisu, että ei tarvitse tehdä kaikki itse, vaan kysytään kaveritkin ja kollegat mukaan. Ja mä väittäisin oikeasti hiukan imelään sävyyn, että tässä on rajana vain oma mielikuvitus. Että on tavattoman paljon kysymyksiä, mitä voidaan lähestyä ja ratkaista tällä tavalla, kunhan miettii ja yrittää keksiä uusia ratkaisuja. Okei, eli meillä on uusia työkaluja, meillä on uusia tapoja tehdä yhdessä tutkimusta ympäri maailmaa. Ja kolmas elementti on se, että myös meidän käsityksemme ja ymmärryksemme luonnon monimuotoisuutta muokkaavista voimista on nopeasti kehittynyt. Ja tämä lähtee siis siitä, että jos mietitään, miten ideamme yhteisöistä, siis monilajisista yhteisöistä ovat kehittyneet, niin siinähän pitkään, monta vuosisataa, itse asiassa 1900-luvun alkupuolella, niin tehtiin hyvin paljon tällaista luokittelua. Samalla tavalla kuin
kun eroteltiin ja kuvattiin lajeja, niin kuvattiin myös erilaisia yhteisötyyppejä. Siis jos te mietitte jotain Suomen metsätyyppejä ja mustikkakankaita ja mitä niitä nyt onkaan, siinähän nimenomaan niin kuin erilaisia yhteisötyyppejä pistetään luokkiin ja tällä tavalla kuvataan luonnon vaihtelua. Ja tästä ollaan nyt viime vuosikymmeninä päästy hyvin nopeasti hyvin paljon eteenpäin. Eli se, mitä tapahtui tuossa alkaen 1950-luvun tai 60-luvun alusta saakka, on se, että yhdistettiin tällainen erilaisten luontotyyppien kuvaus täysin vastakkaiseen otteeseen, joka on se, että lähdetään miettimään, että mitkä ovat ne voimat, jotka muokkaavat yhteisöjä. Ja mitkä ovat ne prosessit, jotka muokkaavat yhteisöjä. Ja miten niistä voidaan rakentaa malleja. Miten niitä voidaan ymmärtää tiettyjen prosessien tuloksena. Ja miten me voidaan niitä vaikka tietokoneella matkia ja saada aikaiseksi samanlaisia yhteisöjä kuin luonnossa, mikä osoittaa, että tässä on oikeasti oikeat prosessit saatu haarukoitua. Ja se ehdoton piste iin päälle, mikä on saatu ihan viime vuosikymmenellä, on se, että on kehitetty tehokkaita tilastomenetelmiä, joiden avulla yhdistetään toisaalta nämä havainnot luonnosta siihen, niihin malleihin, miten ajatellaan näiden yhteisöjen syntyvän, niin että voidaan oikeasti päätellä, onko nämä meidän kuvittelemat prosessit tässä voimalla, miten voimakkaat niiden jäljet ovat, miten niitä voi näistä havaintoaineistoista erotella. Et tämmöisestä kuvauksesta prosessiymmärryksen kautta siihen, että päästään oikeasti yhdistämään havaintoja ja ideoita. Se on tämä tavattoman kiinnostava ja mun mielestä kiehtova ja inspiroiva kehitys, mikä me ollaan nähty siis aivan viime aikoina. Ja nyt meillä on kolme rakennepalikkaa, uudet menetelmät luonnon monimuotoisuuden kuvaamiseen, uudet menetelmät, uudet ratkaisut tehdä yhteistyötä ja sitten uudet tavat yhdistää näiden avulla kerätyt aineisto meidän ymmärrykseen siitä, miten luonto toimii. Ja silloin luontevaa tuntuisi, että otetaan nämä kaikki kolme ainesosaa, sekoitetaan ne yhteen, niin pitäisi jo aika hyvää tulla. Ja tämä on se mihin nyt tällä hetkellä itse pyrimme. Eli se hanke, mistä mä halusin nyt vielä loppuun puhua, on tämmöinen laaja hanke, jonka nimi on Life Plan, joka on synergiahanke Euroopan synergiahanke, jossa sana synergia tulee siitä, että yhdistetään useampi tieteen ala niin, että saadaan uutta synergiaa ja jotain aidosti uutta aikaiseksi. Ja tässä meidän hankkeessa niin se, mikä yhdistetään, on toisaalta tämä joukkoistaminen ja tämmöinen perinteisempi luonnon havainnointi, mitä mä itse edustan, toiseen ääripäähän, joka on tehokkaat tilasto- ja laskentamenetelmät siitä, miten saadaan valtavan suurista miljardien havaintojen aineistoista aidosti tietoa irti. Ja koska nämä kaksi ääripäätä ovat toisistaan niin kaukana, niin se on oikeasti aika vaikea tehdä yhteistyötä näin erilaisten tieteenalojen. Ja sen takia on aivan keskeistä, että meillä on keskellä tämmöinen heppu Helsingistä
Otso Ovaskainen on siis matemaattisen ekologian professori, ja hän on itse ihan puhdas matemaatikko alun perin, joskin retkeilystä ja luonnosta kiinnostunut, joka on sitten viimeiset 25 vuotta tehnyt yhteistyötä ekologian kanssa niin, että hänessä yhdistyy siis aivan huippuluokan matemaattinen osaaminen ja samalla ekologinen ymmärrys, mikä tarkoittaa, että hän toimii tässä kielenkääntäjänä ton ja ton ääripään välillä. Ja meitä on siis kolme tyyppiä vetämässä tätä hanketta. Se on 6-vuotinen hanke ja se on sen budjetti on 12,6 miljoonaa euroa. Ja se, mitä halutaan tässä tehdä, on ensinnäkin luoda tämmöinen oikeasti vertailukelpoinen ja harhaton maailmanlaajuinen aineisto. Ja jotta se olisi vertailukelpoinen, niin me käytämme puoliautomaattisia menetelmiä, mä kerron kohta niistä tarkemmin. Me tehdään täsmälleen samaa ympäri maailmaa, siitä tämä systemaattinen, siitä tämä vertailukelpoisuus, ja me rajataan perinteiset taksonomit pois tästä yhtälöstä. Ei kokonaan, koska niillähän on aivan mahdottoman tärkeää tietoa, vaan sillä tavalla, että sen sijaan, että meidän aineistoon tulisi suurta vaihtelua siitä, että meillä on Guatemalassa tosi taitava hyönteisten tunnistaja, joka osaa kaikki paikalliset lajit, mutta sitten sattuukin niin, että Nicaraguassa on hiukan taitamaton tyyppi, niin että kaikki määritykset sieltä on ihan poskellaan. Tämähän olisi niin kuin hirveästi vaihtelua. Sen sijaan käytetään taksonominen osaaminen siihen, että annetaan taksonomien opettaa tietokoneita tunnistamaan lajeja, ja tietokoneet tekevät sen täsmälleen samalla tavalla ylisuuren aineiston. Ja me tehdään tätä monessa lajitasolla. Meillä on lähes 100 yhteistyöryhmää ympäri maailmaa. Ja sitten Pohjoismaiden ja Madagaskarin välillä tehdään kansallisella tasolla tällaista tihennettyä näytteenottoa. Ja sitten tietyllä alueella Keski-Ruotsissa, eli tässä missä mä nyt olen, niin tehdään myös ihan pienessä ja pienemmässä ja pienemmässä mittakaavassa samaa, jolloin yhdistämällä näitä kaikkia maailman, kansallisen ja kansakunnan sisällä tehtävä näytteenotto, niin saadaan yleiskuva siitä, miten luonnon monimuotoisuus on rakentunut eri mittakaavoissa. Ja kaikki tämä tehdään siis yli kuusi vuotta. No miten se puoliautomaattinen menetelmä tässä on? Se tarkoittaa sitä, että käytetään vakiokeräimiä, jolla ne näytteet otetaan täsmälleen samalla tavalla kaikkialla. Eli sieniä tutkitaan joka paikassa, jokaisessa pisteessä noissa erilliskartoissa tämmöisellä itiökeräimellä, joka imee itiöitä ilmasta. Hyönteisiä tällaisella telttamaisella maleespyydyksellä. Sitten otetaan maaperänäytteitä, vakiokokoiset, tuommoiset maaproput. Ja sitten riistakameroilla kuvataan etupäässä selkärankaisia ja sitten ääninaureilla kerätään ääninäytteitä, joista määritetään etupäässä lintuja, myös jonkin verran hyönteisiä. Ja näistähän tulee, ne näytteet, mitä näistä tulee, tuosta tulee itse näytettä ei itse asiassa näe, koska siihen tulee pieni määrä itiöitä tai suuri määrä itiöitä, mutta ne on hirveän pieniä, pieneen muoviputkeen. Tässä tulee 0,5 litraa hyönteisiä viikossa. Tästä saadaan maaperänäyte, ja näähän on digitaalista, nämä on kuvaa ja ääntä. Eli näistä katsotaan DNA, eristetään DNA ja niistä tunnistetaan paikalliset lajit, ja nämä on digitaalisessa muodossa jo alun perin. Okei. Ja se, mikä tässä on tärkeää, on se, että tämän hankkeen tavoitteena ei ole pelkästään kerätä niin kuin valtavan suuri aineisto,
vaan 2/3 hankkeesta perustuu siihen, että tässä kerätään valtavan suuri aineisto, josta lajit määritetään uudella tavalla ja josta päästään aidosti uuteen ymmärrykseen siitä, mitkä prosessit muovaavat näitä yhteisöjä ympäri maailmaa. Eli nämä kaksi on 2/3, eikä vaan se, että tehdään lajihavaintoja luonnossa. Mä täytyy katsoa, paljonko aikaa on, mutta aika on vielä. Hyvä. Ja tämä on siis aidosti ihan huikean iso hanke. Se datan määrä, mikä tässä tuotetaan, on noin 2000-5000 teratavua, eli noin 2-5 petatavua dataa. Ja tässähän on mukana nyt tiimejä ympäri maailmaa, ja itse asiassa laskentateho tälle saadaan Suomesta tuosta CSC:stä, joka on teidän lähellä Otaniemessä. Ja tärkeää on myös se, että avoimen tieteen periaatteiden mukaan, niin tässä myös kaikki, mikä me kerätään, se julkaistaan heti, kun me ollaan sitä analysoitu. Että tämä ei jää kenenkään kirjoitus pöytälaatikkoon, vaan tässä kerätään aidosti valtava aineistomäärä kaikkien käyttöön. Ensin meidän käyttöön, sen jälkeen se jaetaan kaikkien kanssa. Ja myös tämä yhteistyö perustuu siihen, ei siihen, että meillä on vapaaehtoiset orjatyöläiset keräämässä aineistoa ympäri maailmaa, jotka lähettää ne sitten meille, vaan tässä jokainen, joka kerää näytteitä, on myös mukana tuottamassa näitä julkaisuja lopussa. Että tämä on aidosti maailmanlaajuinen, ei vain aineiston keruu, vaan myös analyysi ja tulos julkaisu hanke. Ja nyt jos te olette yhtään seuranneet, että mitä mä olen tässä puhunut, niin varmaan teidän ainakin pitäisi pyöritellä silmiänne ja miettiä, että onkohan toi kaveri hullu, että eikö toi on liian kunnianhimoinen ja liian iso hanke, jotta voisi toimia. Ja näin ilman muuta olisi, jos me lähdettäisiin puhtaalta pöydältä. Siis jos joku nyt lähtisi ehdottamaan tällaista hanketta, että minulla tuli tässä eilen illalla mieleen tämmöinen huikea hanke, että jos tämä on 12 miljoonaa, niin mä voin sen vaikka tehdä. Eihän sitä niin tehdä, vaan tämä lähtee kaikki siitä, että mehän olemme alkuun ensin kehittäneet osan tarvittavista menetelmistä. Ei toki kaikki, koska silloin mitään hanketta ei olisi, vaan me olemme osoittaneet, että me osaamme tehdä tarvittavan menetelmäkehityksen. Eli meillä on esimerkiksi ohjelmia, jotka tunnistavat digitaalisesta äänitiedosta lajit. Meillä on menetelmät suurten DNA-sekvenssimäärien tunnistamiseksi. Ja me olemme tehneet tutkimuksia, jossa meillä on esimerkiksi automaattisia nauhureita sademetsässä, 600 000 minuutin ääninäytettä, tunnistettu kaikki lajit ja kuvattu, mitä metsä muuttuu hakkuiden jälkeen. Ja samoin mä näytin sen kartan niistä sieninäytteistä ympäri maailmaa. Niistä on jo tehty analyysi, jossa on mukana 100 miljoonaa sekvenssi, tunnistettu 160 000 lajia ja kuvattu maailmanlaajuista vaihtelua sienilaistossa. Eli tavallaan niin kuin jotkut elementit tästä keitoksesta on olemassa, ja sen perusteella me uskomme voimamme tämän tehdä. Ja nyt itse asiassa mun tietokone tekee omituisia ääniä, ja mä veikkaan, että joku kirjoittaa chatissa. Totuus on se, että mä en näe chattia ainakaan siinä näytössä, missä mä nyt oon. Mikä tarkoittaa, että jos teille tulee kysymyksiä, niin huutakaa väliin.
Ei, mulla on sellainen kysymys. Sano sellaisen asian, että nyt sitten, tämä kaikki, niin kuin mä ymmärrän sen, että miten tämä toimii silloin, jos tavallaan se on tunnistettu ennalta se laji. Entäs jos sitä ei ole tunnistettu, eli tavallaan saadaan joku sellainen sekvenssi DNAta, jota aikaisemmin ei ole, ja te olette jo muusannut ne näytteet saadaksenne sen DNAa, niin miten se toimii silloin? Silloin lähdetään siitä, ja siis tämähän on esimerkiksi trooppisessa hyönteisaineistossa, siinähän niin kuin 2/3 lajeista on ennestään tuntemattomia. Eli silloin ei toimi semmoinen lähestymistapa, että ensin otetaan näyteyksilö, luodaan sille sekvenssi, ja sen vertaamalla siihen niin saadaan nimi sillä. Vaan silloin täytyy lähteä siitä, että kaikki tunnistustieto on siinä itse DNAssa. Eli sekvensoidaan ne kaikki näytteet, sitten luodaan niistä sekvenseistä ryhmiä, siis sellaisia ryhmiä, joiden sisällä on paljon vähemmän vaihtelua kuin ryhmien välillä. Ja nämä vastaa nyt meidän lajeja. Ja sitten näillä tavallaan kokonaan aineiston pohjalta luoduilla klustereilla tai ryhmillä pelataan. Eli silloin ei päästä tilanteeseen, jossa päätellään, että nyt löydettiin uusi laji, otetaan siitä näyteyksilö ja luodaan sille perinteinen kuvaus, vaan me joudutaan käyttämään tällaisia väliaikaisia lajikäsitteitä, jotka perustuvat vain ja ainoastaan DNA-vaihteluun. Mutta se on niin kuin tavallaan nykyisessä tilanteessa, jossa on vaan liikaa tuntematonta, niin se on melkein ainoa tapa päästä liikkeelle. Suomessa tilanne on aivan toinen, koska meillä tunnetaan suurin osa lajeista, niistä on näyteyksilöitä ja niillä on luotu aidosti tämmöinen viitekirjasto. Itse asiassa semmoinen hanke nimellä Finnish Barcode of Life, niin se on just sen hyönteisaineistosta me ollaan just kirjoittamassa juttua, jossa julkaistaan nämä kaikki vertailusekvenssit. Täällä kysyy Venla, että riittääkö yksi näyte sen lajin tunnistamiseen? Yksi näyte. Periaatteessa, jos meillä on täysin tuntematon lajisto, ja meille tulee paljon lajeiksi epäiltyjä yksilöitä, joista jokaisesta on vain yksi, niin se on todella pottumainen tilanne, koska silloin me ei pystytä vertaamaan sitä, että mikä on vaihtelu lajin sisällä vastaan lajien välillä, koska siitä ei ole mitään tietoa, nyt meillä on vain yksittäisiä yksilöitä per laji. Et se on tavallaan tämmöinen worst case -skenaario, nimenomaan se, että lajisto on tuntematon, me joudutaan siitä päättelemään, mitkä ovat todellisia lajeja, mutta meillä ei ole tarpeeksi yksilöitä kunkin lajin sisältä. Et ikävä kyllä, niin se on ehdottomasti pahin tilanne. Semmoinen. Toki niin kuin suomalaisessa tilanteessa, jossa lajit tunnetaan pääosin ennestään, silloin sekin, että otetaan tunnetusta lajista yksi yksilö, sekvensoidaan se, niin tämä riittää hyväksi vertailusekvenssiksi, koska jos kaikki muutkin lajit on tunnettuja ja nyt meillä on tuntematon DNA-sekvenssi, joka verrataan tähän, ja se muistuttaa kaikista eniten just tätä sekvenssiä, niin me voidaan jo aika luotettavasti sanoa, että kyllä se tämä varmaan on. Okei. Mä oon loppusuoralla, mä lupaan. Eli tavallaan se, mikä luo uskoa siihen, että me päästään, että me voidaan tämä toteuttaa, on se, että meillä on osa menetelmistä kehitetty ja luotamme siihen, että me saadaan loputkin kehitettyä. Toinen on se, että me emme oikeasti ole tässä yksin, vaan tämä on kartta todellisista hankkeissa mukana olevista muista tutkimusryhmistä. Eli niitä on, meillä on yhteistyöverkosto niin, että saadaan näytteitä ympäri maailmaa. Ja sitten viimeisenä
yksityiskohtana, mä puhun vaan hetken siitä, kun kysytte jo vähän siitä, että miten voidaan sitten tunnistaa jokin tuntematon. Ja nyt mä puhun DNA-sekvenssistä. Toinenhan on se, että jos meillä on ääninäytteitä, niin ideahan on sama, että johonkin pitää verrata. Että hyvä lintumies tai nainen niin tunnistaa linnun, koska tietää, miltä se kuulostaa. Ja nyt me ollaan tilanteessa, jossa meillä tulee ääninäytteitä noista kaikista paikoista ympäri maailmaa. Ja halutaan kääntää tämmöiset digitaaliset äänitteet lajilistoiksi siitä, että mitkä lintulajit esiintyy missä. Ja se olisi tehtävissä niin, että osaava lintuhenkilö kuuntelisi noin kaikki nauhat läpi, paitsi että tässä nyt puhutaan miljardista minuutista ääninäytteitä, niin sitä ei puna-armeijakaan nyt kuuntele ihan lähiaikoina läpi, vaikka osaisivat lintuja. Eli tässä pitää olla niin kuin fiksu sen osalta, että miten otetaan olemassa oleva tieto lintujen tunnistuksesta ja käytetään sitä tietokoneen kouluttamiseksi siihen, jotta tietokone voi tehdä tämän niin kuin raan lihastyön. Ja se menee itse asiassa niin, että meillähän on hirveä määrä ääninäytteitä, joista luodaan maailmanlaajuinen tietokanta, ja sitten näistä näytteistä etsitään sellaisia toistuvia äänteitä tai tavallaan tavuja, joita voidaan tästä erottaa. Ja sehän voidaan tehdä automaattisesti, että on tietty jokin äänne, joka toistuu. Ja vaikka näitä olisi hirveä määrä, niin erilaisia näitä ei ole niin kauhea määrä. Eli näistä voidaan poimia näytteitä, mitkä ovat aineistossa toistuvat äänteet, ja pyytää oikeasti osaavia ihmisiä kertomaan, että toihan on peippo, tai toihan on kuningaskalastaja, tai mikä tahansa. Ja näin meillä on ääninäytteitä, joihin on liitetty luotettava nimi, ja nyt tämän perusteella tietokone pystyy oppimaan nämä äänet. Ja sen perusteella saadaan mallit, joista voidaan syöttää meidän iso aineisto, ja saadaan sekä nimet että niihin liittyvä epävarmuus, josta se epävarmuuskin on tosi tosi tärkeä. Ja tämä on itse asiassa hanke, joka on tällä hetkellä käynnissä Suomessa, johon kovat lintutyypit voivat osallistua, jos tietää osaavansa lintuääniä perusteellisesti, niin voi mennä Luomuksen sivuille ja auttaa meitä opettamaan tietokoneita tunnistamaan lintuja. Ja nyt mä oon lopussa, ja se mitä mä yritin tässä sanoa on se, että luonnon monimuotoisuuden ymmärtäminen, se on siis nykytieteen suurimpia haasteita. Siinä on valtavasti tekemistä. Ja siinä on niin paljon tekemistä, että sitä ei varmasti pystytä tekemään vanhoin ratkaisuun, vaan me tarvitaan uusia teknisiä ratkaisuja, me tarvitaan uusia tilastoja laskentamenetelmiä, mutta myös tieteentekijöille niin me tarvitaan uusia yhteistyön muotoja. Ja kaikkiin näihin me pyritään tässä uudessa hankkeessa. Ja loppuun se, että jos joku kuvittelee, että ekologiassa tai missään muussakaan luonnontieteessä olisi jotenkin niin kuin jännittävimmät ajat eletty joskus Darwinin tai Linneen aikoihin, niin mä oon ratkaisevasti toista mieltä. Mä oon sitä mieltä, että juuri tällä hetkellä me eletään ehdottomasti jännittävintä aikaa koskaan luonnontieteissä. Ja itse kiitän melkein päivittäin onneani siitä, että mä saan toimia tieteessä just tällä hetkellä, mikä on tavattoman tyydyttävää ainakin itselleni. Hyvä. Nyt mä lopetan sharingin. Ja nyt meidän pitäisi nähdä taas toisen. Kyllä. Hyvä. Hei, kiitos Tuomas.